Joku juoksi mun perässä yläkertaan portaita. Headshot medaali. Vittu, alakerrassa yksi kuoli. Kuoli? Joo. Missäkä päin? Minä sun ruumiin. On valmis. Kuoli. Tässä minun samalla. Vittu, samaa ukko vielä. Eikä ukko. Kuoli. Noi. GG. Näin se homma hoidet. 27-9. Luppakorvat ja hos. Ei voi luppakorvat ihan turhia jätkiä olla. Joo. Taas täällä. Ui vittu, vihollishavokin perse. Sinne mä menen. Oku hairi. En ole. Käytä flareet. Sweet, oikealla, oikealla näette jylhän kuoristo. Jotain. Ei paljon romumetallia tulee se. Kyllä. Hyvät matkustajat. Otamme tulta niskaan jostain syystä. Ei mitään paskaa, joku tänne asti meitä tykii. Ota, hyppää kiltin.